Tänään olisi tämmöistä herkkua tarjolla. HIF Cups. Bolt Arena. Hanki Flabat. Football 20. Alkaen 13 euroa. HIF Cups. Alkaen 13 euroa. Automaattinen pikavalinta. Pääkatsomo Premium. 30! Oi joo, kun sydän pomppas. Pääkatsomo Perus. 25. Pääkatsomo on siis tänään tyhjillään. Itäkatsomo. 17,5. Onks opiskelija paljon? 13 opiskelija. Tosin tää HJK-lätsä ei varmaan ihan fiksuin ottaa sinne mukaan, mutta tänään kello 18, muutaman tunnin päästä. Taidan tänään kyllä syödä kotona. En lähde nälkäisenä. Sen verran monta kertaa nyt saanut pettyä. HIF Cups 18. Tässä videossa päästä sinne mun mukaan. Sä et lähde, vai lähetkö? Lähet sä HIFkin peliin. HIF Cups. Sua pelottaa vähän tää kamera. Ei sun oo pakko lähteä. Tervetuloa taas matkalle. Kyllä siis ilma oli mitä mainio jalkapallon huumalle ja pitkästä aikaa kertaa en ole muutamaan vuoteen Itäkatsomossa käynyt katsoa peliä, niin sanotussa aurinkokatsomossa. Mä olin varmaan ensimmäinen ihminen stadionilla. Mä tulin, olisiko ollut 2-3 minuuttia ehtinyt olemaan portit auki, niin meitsi tuli. Mulla oli tylsää himassa, mä päätin, että mä menen somettaa tonne katsomoon tai katsoa somet auringon paisteeseen ja mikä sen parempaa kuin ikävä hoikoon mainostus tohon. Tulin ajoissa katsoa, että mikä on meininki. Hiljasta oli tuntia ennen, tai no 45-50 minuuttia ennen peliä. Yksi ihminen tuolla taitaa mun lisäksi olla. Menin toistaiseksi vähän varjopaikalle ja sitten vähän myöhemmin auringon paisteeseen. Kävin kurkkaamassa, näkyykö viereisellä kentällä mitään meininkejä. Hetkone. Oks lähtemäs kunnon tykki? Nyt lähtee. Ei sit tullut mitään. Komea on pytinki, siis tää ilma tekee paljon. Ilma tekee hyvin paljon ja suosittelen kaikille Itäkatsomoa. Tiedättekö te sen tunteen, kun oot Englannissa tai vastaavassa ja kotijoukkue tulee lämmittelee, kun juontaja huutaa mikrofoneen, että welcome to your own West Ham, ja kaikki katsomoon ehtineet taputtaa ja omilleen, mutta tuolla ei ollut, kun mä olin yksin katsomossa ja mulla oli kamera kädessä, niin mä en onnistunut taputtaa, kun kotijoukkue tuli lämmittelemään, että se uupu. 4 euroa oli Fanta, 0,33 Fanta. Siinä on litrahinta kohdalla. Mennään vähän tuomareiden lämpää. Siinä valakari. Itse valakari. Vähän tuli mieleen, onko se vähän Jürgen Kloppomaisia kaverin tuijottamisia. Onko valakari, voidaanko tituleeraa valakari Suomen Jürgen Klopp? Vai onko Jürgen Klopp Englannin tai Saksan valakari? No oli miten oli. Mut nää oli kurkoja. Sitten toinen vasemman puoleinen on mun normaali alkulämppä. Ja oikeanpuolimmainen oli valmistautumassa iltaa varten. Matsi oli ihan ok. HIFki sai luotua muutamia kivoikin maalipaikkoa ekaa puoli aikaa ja antoi ihan haastetta Cupsille. Mä kylläsin noita, kun Eessa oleva kävi hakee pari hodaria. Mä olin varma, että mä en tällä kertaa syö, mutta kyllä vähän noin hodarista alkoi kiinnostelee. Cupsilta on tullut kivasti kannattajia mukaan Helsinkiin ja täällä on muutenkin Helsingissä kuopiolaisia jonkin verran, niin täällä oli hyvä tunnelma katsomassa. Siitä vastasi Itäkatsomossa Cupsin kannattajat ja sitten tuolla Klakkenissa
jos lausun sen oikein, niin HIFK-fanit. Molemmat piti kivaa metekkaa koko matsia ja menihän mä sit puoliajalla hakemaan hodari. Ja mä otin chili dog kombon, koska mä halusin tietää, mitä on kombo. Mikä tuo euron lisää? Ja nytte. A. Hodari plus juoma. B. Hodari plus ranskalaiset. C. Hodari ekstra täytteellä. Vai D. Hodari plus muovikipon pohjallinen koleslo-salaattia. Ja annat vastauksen nyt. Aivan oikein. Kombo tarkoittaa muovikipon pohjallista koleslo-salaattia. Tässä näette, tämä oli euro. Ai vittu. Eihän tästä tullut käsin syö mitään tästä syömisestä. Mut mä tykkään tästä itäkatsomasta, kun täällä on tämmöistä tasot. Tää voisi olla koko tää yläkatsoma. Täällä itäpäässäkin tommoista jutskaa, mut sen verran vauva mä oon. Yksi haukku ja mulla oli kaikki paikat saatana majoneisissa ja kaikessa. Sori HJK, mä en löytänyt paperia, joten jouduin käyttää teidän kasvomaskia käsipaperina. Onneksi tajusin siellä, kun jonottelin, niin näin, että siinä oli haarukoita, niin onneksi otin varmuuden vuoksi yhden mukaan, koska muuten olisi jäänyt kyllä 8 euron chili dog combo syömättä. No siis maistuhan siinä chili oli, siinä maustetta, siinä oli jauhelihaa, johon oli laittu jotain chili Tex-Mex maustetta, sitten siinä oli kuivattua sipulia, jotka oli jollain chilimausteella just vedetty ja nakki. Tämä on siinä hintakohillaan. Mutta en tiedä, pystyykö katsomassa kukaan syömään sitä käsiä. Jos pysty, niin mestarillinen työ. HIFK pystyy antaa kyllä kotona ihan vastuksen kupsille jopa, mutta mä mietin, että mitä täällä viereisellä kentällä oikein tapahtui. Tää jäi mua houkuttelemaan. Tässä on tulossa jotain suurta suomalaiselle jalkapallolle. Mun silmään, niin kun, vaikka nyt 1-0 KuPS voittikin, niin HIFK pystyy jotakin luomaan. Toisaalta tässä tulee filmaamisesta sitten HIFK-kavereen keltainen kortti, vaikka kovasti koitti HIFK saada pilkkuun. Kyllähän siinä vaan jalat lopetti toimintansa HIFKin kaverin. En tiedä, oliko keltainen oikea ratkaisu. Voin noista keltaisenkin antaa. Sitten jos oli tahallinen kaatuminen, niin sitä ainakin meni oikein. Ei tossa mitään ratkottu. Ei se ainakaan pilkku ollut. Siitä me voidaan olla samaa mieltä. Mutta isoin kysymys kuuluu taas tässä kohtaa, kun odoteltiin maalipotkuun. Mitä tapahtuu viereisellä kentällä? Nimittäin täällä oli pienpelit menossa. Kattokaa mitä pallohallintaa. Kattokaa yksi omille. Ykkösellä! Vieläkö ykkösellä? Ykkösellä! Ykkösellä! Ei! Ei. Sen pituinen kuulkaa se. Tämä oli kiva tapahtuma. Varmasti oli säällä osuutta asiaan. Hintapolitiikka ehkä vähän turhan kallis. Siihen tuli vielä lippufin euro 50 lisää, eli opiskelijalle 14,50. Itäkatsomo ehkä vähän suolainen. Toisaalta se on tosi paljon kukkarosta kiinni, kuinka paljon on pätäkkää, ruoka, samaa tuttua shitiä, mutta tunnelma oli oikein hyvä. Siitä kiitos HIFKin faneille sekä KuPSin faneille ja muutenkin jotenkin tunnelma katsomus oli jotenkin mukava. Varmaan tuo ilma teki paljon. Kesä on alkanut nyt.